Tuo jättiläinen, joka kävelee kameraa kohti, on mahdollisesti seuraava jokaisen suomalaisen tuntema urheilusankari. Näissä pitää olla parkkipassi näissä paikoissa. Hyvää päivää. Moi, mukataan me ollaan. Brandon. Kiitti, että järjestyi aikaa. Joo, totta kai. Hänen nimensä on Olaus Alinen ja hän pelaa amerikkalaista jalkapalloa. Yo. What's good, bro? Good. Yo. Some stuff. Filming a documentary. Do you know this guy? Yeah, I know. But he knows hardest working lineman in America. Me oltiin saavuttu edeltävänä päivänä Alabamaan, Tuscaloosan yliopistokaupunkiin. Se on tunnettu yhdestä maan parhaista, ellei parhaasta, college football-joukkueesta, Alabama Crimson Tideista. Football is a big thing here in Alabama. Well, it's huge here, yeah. So what do you know about that? There are like a set of schools that are always way better and have like much bigger programs for college football. So this is probably one of the biggest teams. Yeah. Me oltiin tultu sinne tapaamaan Olaus Alista, joka on ponnistanut Porista tänne Valion joukkoon. Tähtäimenään urheiluhistorian kirjoittaminen. Pääsemällä amerikkalaisen jalkapallon ammattilaisliiga NFL:n pelaajaksi ensimmäisenä suomalaisena. Missä me ollaan nyt? Tää on mun asuntola. Onks taas niinku frat houseja? On, joo, ympäri? nää kaikki. Right, yeah. Mä olin utelias tapaamaan paitsi tulevaisuuden julkkiksen. Where I stay. Myös Olauksen kautta päästä kurkistamaan rautaisen urheilubisneksen koneistoon ja myös tutustumaan Jenkki-yliopistomaailmaan ja nuorten miesten mielenmaisemaan, jonka mä otaksoin osaltaan selittävän Trumpin Amerikkaa. I've had that since like when I first got to America. I don't see it going away until I get married. After that I probably have to get rid of it. This is where I like stay. TV, tärkeä ja Suomen lippu. Kyllä. Muutamia legoja ja pelipaitoja ja tää oli tämän vuoden bowlipaita Tampasta. Entä toi toinen lippu? Mitä se merkitsee? Se on Don't Tread on Me, se on niinku tosta. What's that war when y'all fought the British people? Revolutionary War? Yeah, it's the Revolutionary War. It's like for freedom and like that kind of idea, like of like can't take away my rights, like pretty traditional like American ideology. Mm-hmm. Yeah. Sitten on risti sängyn päädyssä. Joo. Mitä se merkitsee? Hitsi, kun mä en osaa suomea enää puhua. Sano englanniksi, jos sä et osaa. Niin. Jeesus ja sitten mun perhe on oikeastaan niinku kaksi tärkeintä asiaa niinku sillai mun elämässä. Sä oot asunut täällä nyt 4 vuotta. Mitä sä teet täällä? Käyn koulussa ja pelaan jenkkifutista, että niitä kahta asiaa lähinnä. 95% kaikesta mitä mä teen, niin on jompaa kumpaa noita. Olauksen joukkueen Alabama Crimson Tiden treenit oli juuri tauolla, joten häneltä siunaantui meille viikonlopuksi aikaa. This is the drive I take every day. Go work out, come back, go to class, come back. Alabamassa yliopistojalkapallo on iso juttu. No, se on oikeastaan niin koko tämän niin osavaltion isoin juttu. Oikeastaan ei täällä ole kauheasti mitään muuta. Monet suomalaiset ei ymmärrä amerikkalaisesta jalkapallosta mitään. Tai se ei ymmärrä sen niin suosion koko luokkaa tässä maassa. No meidän runkosarjapeleissä on enemmän TV-katsojia kuin Stanley Cupin finaaleissa yhteensä. Se ainoa mikä niillä vetää vedet on niin Super Bowl. Ei siis nimenomaan yliopistoon. Juu. Yleensä jos sä käyt koulussa jossain, niin sä oot sen joukkueen fani koko loppuelämän. Heti niinku aika iso niinku fanbase. Joo. Ja minne me ollaan nyt saavuttu siis? Toi meidän treenikeskukselle. Olaus oli järjestänyt meille myös ensimmäisenä suomalaisena mediana pääsyn katsomaan, millaisessa paikassa tulokkaista hiotaan timantteja. Se on konferenssin mestaruudet. Eikö tää joukkue täällä ole erityisen menestynyt vielä? Se varmaan historiallisesti kaikista menestyneen joukkoja on niinku. Ja sä oot siinä? Jep, se on aika siistiä. Paljon pitää nipistää itse. Couple trophies. Yeah. $3.36 billion in NFL contracts since 2008 for Alabama players. There's a pretty long tradition of like winning championships here though. I got this one at the home. They get bigger every year. Oho, mikäs tää? Tää on meidän stadioni, kotistadioni. Tuossa muutaman minuutin päässä. Onko tää semmonen, missä on 100 000 ihmistä? No näyttää siltä joo about. Ne on kaikki loppuun myyty aina joka vuosi.
Mikä on player lounge? Se on vaan niinku hengailupaikka. Suuri osa ajasta menee harjoitteluun. You. This is like our hot tubs and stuff. Like a recovery area and a locker room. Voinko mä koskettaa tuota vettä? Vesi tuntui ylelliseltä, kuten muutkin fasiliteetit, jotka oli aika kaukana jostain oman lukion liikkatiloista. Tämän paikan suuruus jaksaa hämmentää tosi outo. Mitä näin tuolesta? This is like a zero gravity chair, like so you can like take a nap. A zero gravity chair. Can I try? Push it back. Oi. Sika mukava. What is this? I'm willing to stay committed to my nutrition, hydration, and sleep. I know what I am getting into. I believe I can be developed to my max potential here. Mulla on sellainen fiilis, että tästä leivotaan ihmisistä, siis superihmisiä. It is. So I used me. There's like water beds in the back, like cryotherapy tank, underwater treadmill, the doctor's office. You can take X-rays there. Wow. I had a guy get an ankle surgery my freshman year, and he was back in 10 days. Body comp lab. This is our dining facility right here. I can like order burgers from the app, like burger, and it shows me like the calories and macros and everything. We'll have like lobster and like ribeyes and tomahawk steaks and like salmon fillets. Like my favorite is like crab legs when we have a crab leg day, and like you do like Cajun butter and like dip the crab leg in it. Tää koko juttu syttyy. If your piss is red, then you... Yeah, so revitalize and the right stuff. What does that mean? I'll show you. Okay. It's like extreme hydration pack from like NASA. 1,700 milligrams of sodium. Mitä helvettiä se on? First rice special. When it's like 40 Celsius hot, I lose like 40 Celsius. I'll lose like 5 kilos, at least like 5 kilos in practice of sweat. Sodium diarrhea is like terrible. Now you tell us. Tää on meidän kuntosali. Bro, our like head strength coach, like he don't give a shit. Like he's just like fucking. He's like, I know y'all are tired. I know y'all are sore, but I don't give a fuck. Is it not discouraging to have this kind of... I think it's encouraging. Okay. Yeah. But nothing is ever enough. No. Nope. Onko silleen, että sä et voi niinku hakea tähän joukkueeseen, vaan sut pyydetään tähän joukkueeseen? Joo. Indeed. Joo. Tää on meidän meeting room. Täällä käydään läpi, mitä vastustajat tekee, mitä meidän pitää tehdä, meidän omia pelikutsui. Me ollaan täällä joka päivä monta tuntia, melkein yhtä paljon tai enemmän, mitä me ollaan treenikentällä myös. Et teknisesti ja niinku sillai tosi vaativa laji. Mitä ne merkitsee sulle nämä ihmiset? No, mun niinku veljiä, ne on sama asia kuin olisi oma veli. Niiden kanssa me vietään niitä aikaa molemmissa. Mä veikkaan, että me tullaan niinku kaikki olemaan toistamme häissä ja näin pitkään vielä niinku yhdessä, kenen kanssa me ollaan pelattu. Nyt sä antaa semmosen niinku perussummauksen, että mitä jenkkifutiksessa tehdään. Toisen joukkueella on pallossa, koetat saada sitä endzoneille, maalialueelle, keinolla, millä tahansa vähän niinku, ja sitten puolustus sitä koittaa pysäyttää. Et siinä on niinku paljon strategiaa mukana tietenkin, että millä tavoilla sä pystyt etenemään sen pallon kanssa ja näin, ja mitkä niinku keinot toimii. Pystyt juoksemaan sen kanssa, pystyt heittämään sitä, mutta siinä tietenkin omat sääntönsä siinä on, ja se on niinku tosi fyysistä, ja niinku, mutta myös samalla niinku tosi teknistä. Ja mikä on sun pelipaikka? Hyökkäyksen linjamies. Ja vaatiiko se järkäilemmäistä kokoa? No about, joo. Käytännössä ne haluu niinku ison kokoinen niinku rakenne, pitkät kädet ja vahva ja nopea näin, että se on niinku aika... Kaikilla on vähän eri ruumiin rakenne, mutta sillain niinku kaikki liikkuu aika samoissa mitoissa, mikä on sillain hauska, että siinä on niinku tommonen niinku prototyyppi. Kuvaile mulle sitä tunnetta. Te tuutte kentälle, siinä on 100 000 ihmistä, kaikki varmaan niinku hurraa. Sit sä oot sun veljien kanssa, tuut sinne kentälle. Ja mä uskon, että kovin monesta muusta asiasta saa yhtä paljon adrenaliinia, mitä siitä saa. Etenkin kun sä pystyt tekemään sen niinku sun parhaiten kavereitten kanssa. Se kestää mitä se kestää, sit sen jälkeen niinku
se adrenaliini vähän niinku haipuu siitä pelin mittaan, kun sulla alkaa väsyttää ja näin, ja sit sun pitää löytää niinku muita keinoja pitää itses niinku samalla aggressiivisuuden tasolla. Mä tiedän mun niinku pelikutsut, mä tiedän mun vastustajat, mä pystyn ennakoimaan mahdollisimman paljon mitä ne tekee ja näin. Ja niinku se vaatii, että mä oon niinku sellaisessa tilassa, että mä oon niinku valmis olemaan fyysinen ja aggressiivinen, mutta että mä pystyn niinku ajattelemaan selkeästi ja nopeasti ja prosessoimaan niinku sitä, mitä siinä pelissä tapahtuu ja mitä siinä pelissä tulee tapahtuu. Et pitää olla vähän sellaisessa tilassa, että se niinku 110% fokus vaan niinku siihen seuraavaan peliin, niin seuraavaan tilanteeseen niinku pitää elää niin hetkessä, sä et oikein voi niinku miettiä mitään muuta. Okay. Tää on meidän team meeting room, täällä me niinku kokoonnutaan joukkueena. Sitten jos me ollaan toi niinku koko joukkue yhdessä. Oho. Ja päävalmentaja sitten vähän puhuu täällä. Miten sä oot päässyt näiden ihmisten joukkoon? Se on vaatii aika paljon uhrauksia. Ja Kerro sun niinku se urapolku. mä aloin pelaa, kun mä olin about 13 Suomessa. Ja siellä oli muutama vuosi aika kasvua jenkkiputiksen pelaamista näin, mutta sit mä olin niinku 15-vuotiaan U19 maajoukkueessa ja mä pärjäsin hyvin ja mä niinku ehkä aloin niinku ymmärtää, että tässä lajissa voi olla niinku chanssi pärjätä. High schooliin mä lähdin aika nuorena pelaamaan ja se on tietenkin iso muutos niinku suomalaisen lukioikäisen nuoren elämään ja sit se oli vaan niinku jatkuvaa työntekoa ja sit sen vaan niinku jatkuu täällä vielä kovempana. Et se, vaikka me käydään koulussa näin, ollaan opiskelijoita, mutta ei me olla opiskelijoita. Et jos ei tule tulosta kentällä, niin sulla tulee joku muu sun tilalle. Se on niinku ammattilaisurheilu siinä mielessä. Sä sanoit, että jokainen amerikkalainen nuori haluaisi olla täällä näin, No istuu. joo. Niin osaatko sanoa mitään lukemia sillä, että kuinka paljon on? Yli 1 miljoona pelaa lukio-jenkkiputista. Yli 1 miljoona? Joo. Okay. Heistä noin 8% etenee yliopistotasolle ja vaan harva Crimson Tiden kaltaiseen eliittijoukkueeseen. Kaikista yliopistotason pelaajista puolestaan noin 2% pääsee etenemään NFL:n pro-tasolle. Siis vaan joku pari prosentin kymmenystä kaikista halukkaista voi päästä sinne, minne Olaus tähtää. Mä oon niinku tosi itsevarma tällä hetkellä, että mä pääsen NFL:ään. Mulla on mennyt tosi hyvin niinku, ja se menee niinku koko ajan niinku parempaan suuntaan. Et mulla on niinku, no tänä keväänä mulla on niinku ensimmäistä kertaa mä oon ollut niinku keskusteluissa siitä, niinku, että niinku valmentajat uskoo, että mulla on niinku mahdollinen NFL-tulevaisuus, mikä sillä on ollut niinku hieno kuulla jonkun sanovan ne sanat, koska niinku, kun sä eka tuut tänne, niin ne on vaan, että you suck, tiiäksä, että niinku se on niinku se eka ja sit siitä niinku pitää alkaa niinku rakentaa. Kunhan vaan pysyy terveenä, niin sen pitäisi olla niinku hyvällä mallilla. Niin siis jos sä niinku nyt liukastut johonkin banaanin kuoreen ja sit katkaiset niinku murrat sun nilkan, niin meneekö? Kyllä niistä vielä yksittäisistä loukkaantumisista pystyy niinku tulee takaisin. Varmaan pahempi on, jos tekee niinku jotain rikollista. Känselöityy. No siinä pystyy heittämään uran tosi nopeasti kyllä pois. Ja ne palkkaa kyllä kaikki yksityisetsiviä ja kaikki. No, et kun ne investoisit kumminkin monta miljoonaa dollaria siinä, kun ne valittaa sut, niin ne haluu tietää niinku kaiken, ihan kaiken susta. Että kyllä ne sit saa tietää ihan kaiken. Kuumottava. No, nyt ymmärrettävää. pitää vaan olla hyvä tyyppi. Niin Itse ottelutreenejä me ei edes oltaisi päästy näkemään, koska siellä läpikäytävät taktiikat on ehdottomasti liikesalaisuuksia. Mutta me koukattiin vielä niiden maailman 10. suurimman kotistadionin kautta. The buses come right here before a game. Both sides of this is like 50,000 people outside and like we walk to the stadium right through the tunnel right there. Roll Tide! Roll Tide! Do you know this man? Yes, I know him. We're gonna have a good year, man. Yes, sir. I've been reading about you. Yes, sir. Yes, Thank sir. I know. Yes, sir. I've been saying this guy's getting better, isn't he? It's getting tougher, huh? Yes, sir. That's awesome, man. Right. I mean, he's somebody to be Yeah. proud of, man. Yeah. Look at this. I mean, this is like, you know, like I don't know what you call it, like Mecca for football. It's a big deal, man. So. James Mid. Oh, okay. Yeah. So he has to go up against him all the time. Roll Tide. You know what I'm saying? He knows. All right, y'all have a blessed day. Have a good day.
You get this a lot. Yeah. Somebody yelling "Roll Tide," this guy, and then the "fuck you" from the car. Well, the fuck you, that's my friend, so that's my teammate. Yeah, that's my guy. You get the praise from the fans and then fuck you from those even closer. Yeah, porilaiset sanoo vittuilua välittämistä. Yeah. The party's already started for the day, as you can tell from the festive outfits. Well, it's Friday night. Yeah, it's like one of the bigger party schools in America. I mean, we don't really like get to go that much. It's like too many parties. It's like parties every day, like Monday, Tuesday, Wednesday, Sunday, like every day there's parties. Is it different from Finnish? En mä tiedä. Musta tuntuu, että Suomessa niinku alkoholikulttuuri on ehkä vähän rajumpaa. Että jengi ehkä enemmän vaan niinku vähän huonossa kunnossa monesti ja ei ole just hauskaa. Että ei ole niinku sellaista, että vaan niinku mennään yhdessä ja pidetään hauskaa, mutta kaikilla on hyvä fiilis. Suomessa aina joku alkaa jotain niinku riahua tai aiheuttaa jotain ongelmia, haastaa riitaa tai muuten vaan liian humalas. Olaus oli puhunut paljon siitä, kuinka elämä ei ole helppoa, mutta kuinka toisaalta Amerikka on mahdollistanut unelmien tavoittelun tavalla, joka ei olisi mahdollista missään muualla. Jos sä kerrot suomalaiselle kaverille sun haaveet versus kun sä kerrot amerikkalaiselle kaverille sun haaveet, niin ne reaktio on erilaiset. Suomalaiset vaan, että ei todella. Niin kuin tiedätkö sä, mun kaverit oli niin kuin ihan kypsänä siihen, että sä oot täällä Lyseossa, että et sä mene mihinkään, mutta sitten yhtäkkiä mä menin ja sitten mä oon silleen, että okei. Mut täällä niinku porukka niinku on silleen, että hei, toi on tosi siistiä, että sun niinku pitää niinku tavoitella sun unelmia ja mä oon tosi kiitollinen niinku Amerikalle siinä mielessä, että mä oon saanut mahdollisuuden niinku tulla tänne elämään unelmaa. Tosi kiitollinen kaikille niille ihmisille, jotka on ottanut mut niin hienosti tänne vastaan. Ja toi ylipäätään siitä mahdollisuudesta ja mun mielestä se on niinku tärkeä asia, että kumminkin mä tuun tänne suomalaisena, niin mä haluan kunnioittaa heidän kulttuuria ja miten niinku ne tekee asiat. Ja sit mun mielestä toi Don't Tread on Me-lippu muutenkin, niin mä vaan tykkään siitä sen takia, että se niinku symbolisoi niitä amerikkalaisia oikeuksia ja vapauksia, mitä täällä niinku on varjeltu pitkä aikaa. Entä sitten toi Make America Great Again -hattu? Ehkä se sit vaan niinku kuvastaa mun niinku poliittista niinku suuntaa täällä. Tietenkin toi, en mä nyt sano, että mä oon mitenkään niinku vahvasti mitenkä poliittisesti täällä missään mukana tai näin, mutta se nyt tuli vaan tilattua muutenkin sen takia, että mun mielestä se oli ihan siisti niinku hattu, että siinä on myös ihan vaan sitäkin taustalla. Kyllä. Pitkin tätä meidän matkaa mä olin kuullut ja nähnyt, kuinka Trump vetoaa nuoriin miehiin. Yes, and a lot of young men, I feel like, view him as based. That's where I think it is. Mainly that he's cool, and the Democrats are super uncool right now. You think Vance has the same magic as Trump? No one has the same magic, bro. No one has that same magic. Viime vaaliäänestystilastot todistaa samaa. Samalla kun nuoret naiset todennäköisemmin vieroksuvat Trumpia. Mua kiinnostaa, mistä se voi johtua. Musta tuntuu, että nuoret miehet tässä maassa on niinku kokenut pitkä aikaa, että niitä on ehkä lytätty vähän. Että kaikkien muiden asioita on ajettu aika pitkään paitsi heidän. Se on ehkä isoin syy, mikä on johtanut niinku Trumpin äänestämiseen nuorten miesten keskuudessa, on se, että nuorten miesten niinku arvot on muuttunut paljon konservatiivisemmaksi, mitä ne on ennen ollut. Mistä se voisi johtua? Kumminkin niinku tällä hetkellä maailmassa, etenkin länsimaissa, missä on niinku paljon vähemmän niinku konservatiivista yleisesti Euroopassa. Merkitty niinku meaningless. Mulla meinaa suomen kielellä. Merkittömyyden niin sen tunne, masennus, ahdistus, kaikki tämmöiset asiat on niinku korkeimmillaan, mitä ne on ikinä ollut. Sen paikkaaminen jollain, niin se löytyy helposti tommosista niinku vahvoista mielipiteistä, oli se sitten kummalla puolella tahansa. Minkä takia se on mun mielestä yleistynyt tosi paljon. Yksi mielenkiintoinen havainto on, minkä mä oon niinku huomannut, että osa ihmisistä kokee, että amerikkalaisilla ja venäläisillä alkaa olla enemmän yhteistä, mitä amerikkalaisilla ja länsi-eurooppalaisilla on. Kerro lisää. Mä oon niinku tavannut ihmisiä, kenen mielestä ne niinku Venäjän semmoiset perinteiset kristilliset arvot ja
ja niinku, ne niinku vastaa enemmän niinku amerikkalaisuutta, mitä semmoinen niinku Länsi-Euroopan vapaus niinku kaiken suhteen. Niinku, ja mä oon vaan niinku tavannut tällaisia ihmisiä, mä oon ollut niinku vaan sillä, että okei, että aika niinku mielenkiintoinen teoria. On Venäjä aika se niinku macho-kulttuuri, tai silleen niinku äijäily ja sellaista. Ja sitten länsimaat oli sellaisia niinku soijapoikia. Siis nämä on just ollut se niiden argumentti, mitä ne on sanonut. Yksi toinen asia, mikä vaikuttaa siihen, että täällä on ollut aika paljon vaikeampi suurimmalla osalla ihmisillä tulla niinku rahallisesti toimeen. Se, että sun niinku selviytyminen vaan siitä, että sä saat maksettua vuokran ja ostettua sun kuukauden ruuat, muuttuu haasteeksi, niin siinä kohtaa alkaa tapahtua niinku paljon muutosta muutenkin niinku yhteiskunnassa. Ihmiset ajattelee loppuviimeksi myös aika paljon niiden omaa napaa täällä. Ja sitä, että jos taloudellisesti menee hyvin, on työpaikkoja, niin ne on myös valmiit niinku tekemään kompromisseja niiden, niinku osan niiden arvojen kanssa. Sitten kumminkin vaikka puhutaan tästä niinku sellaisesta jakautumisesta ja on näitä erilaisia poliittisia jännitteitä ja muita, niin oikeasti sitä ei niinku näy sun arjessa sillä millään tavalla. Ihmiset on kaikki vaan, että hey, how you doing, like. Pelaajana vielä yhdistää tätä koko kansaa. Jep, tuo kaikki erilaiset ihmiset yhteen tapahtumaan. How's it going? Good. I had, Be bored? no, I had a nice little nap. Oh, you Yeah, you look like you're welcome. All right, I'll see y'all soon. All right. Y'all just text me. Yeah. Okay. See you soon. He's nice. He's a nice guy. Do you think is he an American? Yes. Yeah, I do. Everything about him, his attitude, man. I mean, he just seems like. When you're talking to him, do you feel like you're talking to an American? Yeah. What about me? What about you? Do I feel like I'm talking to an American when I'm talking to you? I feel like I'm talking to a freak. a freak Finn, somewhere different from here. Can I ever be one of you? No. You could never. And he knows it too. But I want to be. We got Americans, Finnish Americans. Only that's like a barely noticeable difference. And But then Finns, Well, there's a clear drop. yeah, it's definitely noticeable. Not as good. Okei. Käytiin hotellilla ottaa pieni välilepo ennen kuin tavattaisiin taas Olaus uudestaan. Olihan nimittäin perjantai-ilta. It's good. Hey, my name is Jaakko. Jaakko? Yeah. Baker. Baker? Baker. Pleasure to meet you, bro. Pleasure to meet you, Baker. You from the motherland? Yes. Davis, Jaakko. Nice to meet Nice to you. meet you. Finnish TV, bro. Yeah. Everyone in Finland is fucked up. That's what. I'm Billy Roby. We are in Tuscaloosa, Alabama, a block over from Bryant-Denny Stadium, one of the largest stadiums in the world. And we are in a college house where me and Baker Heck have been living. We've all been doing our studying and not studying, as you can see. There's stuff, there's drinks, there's food everywhere. Politics used to be a civil thing that you could talk about at a dinner table. Now, say we're at Thanksgiving and I bring up politics, grandma and grandpa are leaving, mom and dad are fighting, and like everyone, no one's, it just ruins everything here in America. I know what it may look like Trump's doing is very concerning, and sometimes I question what he's doing sometimes a little bit. I'll be honest. But I think a lot of young American men saw a lot of themselves in Trump. And just seeing the way that he was treated by everyone around him, you know, in politics, the way that they try to silence him, we've all been there before. And we hate it when people can't speak their minds. And it makes us wonder, if you can't speak your mind, then why are they trying to censor you? Like, are you saying something that people are afraid to hear? When you think of the left, you think of woke media telling people that they can't do this, they can't do that. When this is a free fucking country. Like, this is fucking America, dude. Like, this is home of the brave and land of the free, motherfucker. Like, this is what the fuck we live for. So, woke media was killing this country in 2016. Now I think that my generation grew up seeing that, and we're just tired of that bullshit. I tend to use
at least 3 different sources of media. For example, I'll take in CNN, I'll take in Fox in America, and then I'll take in the BBC also. So I'll take in 3 different... You motherfucker. Taking the BBC. Keep it. You live with a Woody, man. This is the worst alcohol you could ever drink. This is one of the best alcohols you could ever. It's nice and smooth. 4 pieces of ice. This is how much I'm. 95% alcohol. 95? You hard motherfucker. I told you they had the gene. I said they had the gene that makes it like immunal alcohol. Roll down. Cheers. Roll Tide. Oli tosi jenkkileffa bro-meininki tuolla baarissa. Bro, like a put dollar to me, man. Heillä oli ilmainen juomatarjoilu, joten shottia tuli tiskillä aika tiuhaan tahtiin. Ne oli kuitenkin hyvin limonadisia ja niissä oli aika vähän alkoholia. Kielen kannat ne kuitenkin potki auki, kuten baarikadulla huomasi. Nyt olemme täällä Tuscaloosan keskustassa. Ja olemme Tuscaloosan keskustassa ja täällä on paljon 20-vuotiaita ihmisiä, joilta kysymme kysymyksiä USA-politiikasta. Do you want to be in my documentary? I love America. Freedom's amazing. God is good. America is good. God bless the troops and God bless the soldiers. Exactly. What do you think about Trump? I'm 50-50 about him. Sometimes he do stuff right and sometimes he be like, no. Do you believe in terrorists? I do, but not all the time. Hey, do you want to be in my documentary? I want to be in it. We have a stupid ass fucking president who hates gay people. I'm gay. I don't like somebody who doesn't like me. What do you call a scary bee? Get this guy out of here. No, seriously. What do you? What? Boobies, bro. Boobies. I want to ask a serious question. Boobies! Why do you think young men voted for Trump and then young women did not vote for Trump? Cause niggas, boys have no common sense. They don't know no better. But us women, we are very smart and very educated, so we know. What do you say? Trump is a villain. Okay, It's a political question. What do you think young men voted for? Yeah, fuck yeah. What was the question? I agree with his policies more than Kamala's policies, but Trump personally looks out for men more than women, in my opinion, and stuff like that. And he has the men's interest more in heart than Kamala does. Young women did vote for Trump. For sure. They did, 100%. For you to sit here and say that young men voted for Trump and young women did not, it's just it's a totally complete lie. It's a totally complete lie. It is. And that's totally fine for you to be out here. I agree. Yeah. What's your name, man? My name's Sam. Sam, you are an eloquent man. What do you disagree with him? What I disagree with him about, the way he talks and his demeanor might not be the best, but that's what we need because we need someone strict and firm. Do you want to have a sip of sotol? Yeah. Brandon? Yeah, thank you. I say so. Yes. I'm here. Yes. I did not vote for that copper-coated comment. I hate him. He's a piece of shit. So, yeah. they're rushing me, so I'm going to go with them. But fuck Donald Trump. Have a good night. Excellent stuff. Tässä illan edetessä alkoi vähemmän kiinnostaa haastatteluiden tekeminen ja enemmän keskittyminen muihin asioihin. All the crazy shit I did tonight. Tunnelman kohotessa mä saavutin baari-illoille tyypillisen yhteyden tunteen näihin tyyppeihin. Hyvä testatystä. Baarissa soitettiin Toby Keithin klassikkoa Courtesy of the Red, White and Blue. Sen sanat on patriottisuudessaan vailla vertaa. Yhtäkkiä mulla oli päivän selvää, mistä tässä kaikessa on kyse. Nämä nuoret on ollut lapsia finanssikriisin aikana 08, on polarisoivien some-algoritmien kasvattamia ja on käynyt kouluja outojen koronavuosien aikana. Ne on elänyt puolet elämästään Trumpin aikakaudella ja täysin ikästynyt melko sekasortoiseen maailmaan. Mä mietin, että merkityksettömyyden tunnetta kokevalle nuorelle nationalistinen USA-huuma on suloinen nostalginen kaiku siitä määrittelemättömästä ajasta, kun Amerikka oli vielä ehjä. Vähän samaa tapaa kuin Suomessa joku MM95 Never Forget tai Nokia muistelu.
Siispä ei yllätä, että slogan Make America Great Again resonoi. Ja kaiketi, koska mäkin oon imennyt koko elämäni amerikkalaista kulttuuria, myös mä koin ihmisten keskellä myötänationalismia. Mutta samalla mä nauroin, koska MAGA-estetiikka ja Trump on hyvää absurdia kontenttia, mikä riemastuttaa nihilistisessä mielessä. Mä mietin, että nuori ihminen seuraa MAGA-lippis päässä Trumpin ja kumppaneiden toilailuja ja huutistelee sille, kuinka hullus maailmassa me eletäänkään. He ei osaa ottaa politiikkaa vakavasti, koska se ei ole ikinä tarjonnut heille mitään. Sen sijaan he toivoo kaiken vaan palavan maan tasalle. Ja Trumpin normista poikkeava politiikka on linjassa tämän akselerationalistisen tunteen kanssa. Nykyajan reaaliaikaisessa somekulttuurissa kontenttia huomioon kaikki kaikessa ja sen Trump joukkoineen osaa. Mutta mä mietin, että punaiset MAGA-lippikset vois nopeasti vaihtua sinisiin, jos demokraattien leiristä kehään nousisi joku vastaava Trumpin kaltainen showpainija, joka yhtä lailla ruokkisi nuorten nihilistisiä haluja. Ehkä poliittisen fanaattisuuden sijaan kyse on päinvastoin antipoliittisesta kyynisyydestä ja vellovasta energiasta, joka haluaa purkautua, ja jota taitava poliitikko kyllä pystyy kanavoimaan omiin tarpeisiinsa, kuten historia on kerta toisensa jälkeen osoittanut. You know you're a brother for life. You know that? You're a brother for life. Omalla osallani patoutunut energia purkautuu alabamalaisen opiskelija-asunnon pihamaalla ja kohtasi porilaisen lihamuurin. See this pen and I will crush him like so. It's all us. This guy. I will level his ass. You got lucky this time. Next time you will be calling your mom. Joutsen Parvi. Us Helsinki people, we use our brain. We use our... Helsinki people will order coffee with soy milk, and Pori people will drink black coffee. Yes. Make Finland great again! Helsinki's over the... and the fatty people. SQ number one. That's journalism right there. Olaus, kuten itse sanoit, vittuilu on välittämistä. En tarkoittanut mitään pahaa. Seuraavana päivänä käytiin synnin päästössä. Se kunnossa. What is this place? It's the church where I go to every Sunday. Here in town, local church. That's all right. Hey guys. Hi. Thank you. Hey. We can also step up into all that God has for us. So I'm having a moment today, like for a lot of reasons. Mun mielestä siellä on hyvä fiilis. Täällä on niinku tullut tosi tärkeitä ihmissuhteita tämän kirkon kautta. Se on ollut mulle niinku tosi hyödyllinen yhteisö niinku monissa asioissa. Ootko seuraava Lauri Markkanen? No, en mä siitä osaa sanoa. Lauri on aika kova tekijä kyllä koripallossa. Toivottavasti mä pystyn ehkä saavuttaa jotain samanlaista jenkkifutiksessa. Milloin me nähdään sut NFL:ssä? 2-3 vuoden päästä. Okay. I look forward to seeing you in the news. Oh yeah. Thank you. The next great athlete. Hope so. You already are. At least the champion of the backyard wrestling. That was decided. Somebody would have drove by and like just looked at it from their car. They would have been like, "What the fuck are those guys doing?" Like. I guess I wanted to vent out a little bit. It's been a long trip. Yeah. Yeah. Drinking and wrestling with the boys. Yeah. Nothing wrong with that. Haluatko kirjoittaa viestin tähän? Voin mä. Hyvä. Mr. President, I humbly hope that one day you can grant me a citizenship to this great country. I am grateful for America and Americans for welcoming me here and allowing me to live my dream. I hope that us Finnish people and Americans can keep building our already great partnership and support one another. Thank you, God, and bless America and Finland. Olaus, kiitos ajastasi. Kiitos. Oli mukava viikonloppu. Kyllä. Appreciate y'all. Thank you for your time. Yeah, of course.
Thanks for giving. Yeah, great to meet you too. Thanks for giving me like very memorable weekend. Yeah. I won't forget it Yeah, anytime soon. it was awesome weekend. Give our best to Baker and Billy and Lynn. Yes. Oh yeah. I will. I'll let him know. It reminded me of being an undergrad again. You know, just. I'll drive safe, man. Cool. Appreciate it. See you guys. See ya. Yeah. Kiitos paljon. Kiitos. Nähdään. Nähdään. Joo. Onnea matkaan. Kiitos samoin. Kiitos. Joo. God bless you. You too. God bless. God bless. Wait, how many days do we have left? Let me see, what's the day here? 27, 28, 29, 30, and the 1st. So we have like 3 full days. And then the half of this day. And half of May it was 2 p.m., right? Okay. 2:30. That's good. Tosiaan meillä on nyt tuon verran aikaa jäljellä. Sitten auto pitää palauttaa Atlantaan. Ja tässä on nyt vähän hassusti. Wait, jos tässä on Amerikka. This is, right? This is America. Can't do it. It's probably this. Hold your arm like that, your palm. Make America. It's all blue from the Takis. I would never try to make America like this. But if I did, it would maybe be. So we better get back on the road. Yeah, I know. We're just messing around. Once more onto the breach.